tiedot kertovat vain syntymävuoden 88. Muuta tietoa ei ole. Sharon Coates ei ole vielä 18 edes. Tässä ovat sitten 800 metrin miehet esittelyssä. Ja tosiaan on kovaa porukkaa tulossa. On ja sitten tämä Puolan. Joo, sanopas nyt. Adam Schott. Kyllä. Schott. Puolalaiset ovat kyllä kopia varsinkin 400 metrin miehiä. Sören Ludolf, Saksa. Ja hän on tämä oikeanpuolimainen näistä. Kyllä. Voisi ihan hyvin olla vasemman puolimainen. Vaan ei ole. Hän on David Mutinda Mutua. Kotimaa Kenia. 92 syntynyt kaveri. 18-vuotias sieltä vaan niitä tulee. Ei auta mikään. Ei pysäydy juna. Ei pysäydy tällä juna. Asemalla ainakaan. No. Belal Manzor Ali Bahrain. No ja hänkin on alkuperäisiä kenialaisia. Ja sitten Abraham Kiplagat, aika pitkänäköinen kaveri. Toki tämä Leonel Manzano tässä yhdysvaltalainen vieressä. No onko sitten ei, niin paljon lyhyempi? Ei löydy kaverin pituutta, mutta varmaan tuollainen 190 senttiä. No Manzano on lyhyt. Joo, 165. Joo, näin on. Mutta jalat ottaa maahan kyllä. Ihan kevyesti. Jackson Mumba Kivuva, Kenia. 22 ikää hänelläkin. 1.43.72 tänä vuonna juostuna. Joo. Tasoa löytyy. Joo. Ja sitten tuttu käppänä Alfred Kirva-Jego. Sanoisin käppänäksi. Kova mies. On ehdottomasti kova, mutta kuitenkin maailmanmestari ja sitä joka poika sellaisia voi. Ja tässä Adam Schott. Puola. Puolalaiset marssivat esiin komeasti Barcelonan kisoissa. Shot muun muassa 800 pronssia. Boats, Kiplagat, Lalang. Ikä 21. 1, 43, 29. Sitten paras mies. No, David Lekuta Rudisha. 1, 41, 51. Tasan 40 maailman ennätykseen. Mitä tapahtuu tänään? Niin, se on ehkä kiinni seuraavasta miehestä, Sami Tangui. Hän, onko sitten tämä juoksu jänis? Täällä näin. Tangui. Uskon näin. 1.49 ennätys. Hän joutuu pistelemään aivan täysillä tuon ensimmäisen 500 metriä. Sen jälkeen Rudisha menee menoilla. Mutta tälläkin matkalla maailman ennätys on eurooppalaisella ja ennen kaikkea tanskalaisella. Wilson Kipketer. Niin. Keniasta tulee kovia kasin juoksijoita. On your marks! Nykyisin lähetetään aina englannin kielellä kansainvälisissä kisoissa. Näin lähdetään liikkeelle. Nyt kiireellä Sami Tangui tärkeä sieltä ulkoa vetämään. Ja Rudisha sitten siinä vierellä toisiksi ulomaisella radalla. Kyllä Tangui menee kuin sutta karkuun tuolla. Kiirettä pitää, että pääsee tuonne. Virvistys on hirvittävä. Ja Rudisha siihen. Mutta kyllä tuo Jegon tapa juosta on niin ihaltava katsella. No, mutta katso Rudisha askelta. Ai, vanha kasimies katsoo. Ihailen. Aika voimakkaan näköistä tuo ylävartalon käyttö, mutta kuten sanoit, Sami Tangui painaa menemään. Vetää muuten liian kovaa nyt. No jaa, kyllä siinä Rudisha on isku etäisyydellä. Pitkä on. Oi, 48-65. Nyt on kaikki saumat. 4-9 alle menee Rudisha. Huhhuh. Nyt anna pala, Pepe. No niin. Siinä tulee minuutti täyteen. Siis karmea meno, hei. Rudisha. Jegokin irvistää nyt ja sieltä tulee myös Mansur Ali vasemmalta, mutta Rudisha ei kyllä apuja tässä saa. Nyt pitää painaa itse. Katso, mikä ero. Nyt tulee maailmanennätys joskus. Hei, 1.41.11. 1.41.11. Nyt on ilme jo sellainen, nyt on että haarukassa. Nyt on haarukassa. 1.41.11. Sitä tuijotetaan koko ajan. Nyt pitää jaksaa. Nyt on vähän kankea näköistä. Se menee! Askel on pitkä. Se menee! Rudisha! 1.41.11. Menee komeaa! Menee! Oh. Yes!
Oho. Loistavaa! 1.40.1.09. Ja hei, nyt voi kyllä Rudisha pienestä kirjekuoresta antaa Sami Tanguille pienen kirjekuoren. Täällä aplodeerataan. Seisaltaan, ei auta mikään. Oho! Ja minkälaisella juoksulla kaveri painoi menemään täysin yksin tuon 350 metriä. Wilson Kipketer on historiaa. No ei hän historiaa. Ei tietenkään ole, mutta maailmanennätys on historiaa. Mutta tietenkään vielä ei ole tullut varmistusta. No on se sen verran alle, on se sen verran reilusti alle, että todennäköisesti. Mutta ei se ollut kaukana mennä tuo 1.41kään rikki. Ainoastaan neljä miestä on juossut alle 1.42. Kipketer, Rudisha, Kou ja Cruz. Ja nyt oli kyllä lähellä jo, että Rudisha olisi mennyt alle 1.41. Ja kun tämä 800 metriä on vanha perinteinen hurja laji, jossa historiaa on todella, niin kyllähän tämä on huikea suoritus. On kyllä. Ihan vapina käy täällä, ei auta mikään. Otetaanko pienet tässä? Otetaan. Tälle pitää ottaa. Mutta vaan energiajuomaa. Rudisha. 22-vuotias kaveri. Aivan loistava. Hirven askel, ei voi muuta sanoa. Nyt kun sinulla on ne sivut, niin aika monet näistä kisajärjestäjistä hän sivuillaan ilmoittaa nämä ennätysbonukset. Löytyisikö sellaista tuolta? Ne on nimittäin aika huomattavat joissakin kisoissa. Nyt katsotaan tämä. No nämä ovat epäoleellisia juttuja, nämä tönimiset siinä vasemmalla. Mutta katso, mikä askel. On hirmu kyllä pitkä on. On aivan mieletön. Ja loppuun saakka. Ei tässä. Hirveä taistelu on kyllä tuossa on viimeisillä metreillä, mutta onneksi kesti. Tätä minä olen odottanut. Yes. Ja täytyy sanoa, että tämä äijä juoksee alle 1.41. Ihan varmasti. Hän juoksee alle 1.40 vielä tulevaisuudessa. Tämä mies tekee sen. Okei. Rajat on tehty rikottavaksi. Tuossa kun pituushyppyä vähän seurasimme muutaman hypyn Christian Riffi, niin katsoin, että on se hurjaa, että tuo Bob Beamonin 890 vuodelta 68, se on edelleen maailman toiseksi pisin. Niin. Maailmanlistatilasto kakkonen. Niin on. 68. Ja sitten tietysti Mike Powell vuonna 91 sen rikkoi 895, mutta sekin sitten lopulta kuitenkin rikottiin. Kyllä. Ja Steven Hookeristakin, kun tänään on ollut puhetta, mies 6 metriä hypännyt ja sitten on näitä ranskalaisia, Brad Walker 6.04. Kauanko kestää sitten Bubkan ennätykset? Siinä on hieno luettelo. Rudisha, maailman ennätys 1.41.09, Lalan 1.44.34, Kiplakat 1.44.49. Manzano oli hienosti muuten neljäs tuossa. Ja hei, vielä kerran, Sami Tangui. Hienosti. Joo, ja varmasti tulee saamaan bonuksesta osan.